Tervetuloa hyvin pitkästä aikaa mun kanavan pariin. Ja voisiko sanoa, että Hilppa is back. Tai yrittää ainakin motivoitua uudestaan tänne SSOn-ihmeelliseen maailmaan. Mua on tällä hetkellä puraissut motivaatio kärpänen videoiden tekemiseen. Ja eikä myöskään ainoastaan videoiden tekemiseen, vaan siihen, että mä laitan koko mun kanavan uusiksi. Että tänne ei pelkästään tuu näitä SSO-videoita, vaan mä kerron tässä videon edetessä vähän enemmän, mitä mä oon pläänännyt mun kanavan eteen. Mutta siitä on melkein vuosi. Voisiko siitä olla vuosi, kun mä oon viimeksi videon tänne tehnyt YouTubeen? Joo, sieltä kun kattelee mun vanhempia videoita, taitaa olla vuosi sitten, kun mä olen viimeksi tänne höpötellyt teille ja mä oon aivan hukassa. Musta tuntuu, että mä en enää osaa mulla on aina ollut hankala puhua tälle itsekseen mitään järkevää ilmeitä asiat pomppii ees taas. Mutta joo, Hilppa teki comebackin ja lähdetään sitten vähän kuulustelemaan, mitä mulle kuuluu ja mitä kaikkea mä oon siis pläänännyt tän kanavan eteen. Siihen, että missä ihmeessä mä oon ollut. No, yksiselitteinen syy on ehkä enemmän tälle semmonen kuin motivaatio. Mullahan katos koko pelistä täysin motivaatio. Että katosin tuossa yhdessä vaiheessa kokonaan pois SSOsta. En käynyt SSOssa. Ja sen kyllä huomasi, koska mulla ei ollut enää tallihoitoa ollenkaan jäljellä, kun mä tulin takaisin tähän peliin. Ja palasin takas SSOn pariin, kun päivitettiin se linna sinne Coldin alueelle, niin silloin käväsin SSOssa ja ostin samalla tän lohikäärmeen. Ja jos nyt näyttää vähän tönköltää mun pelaaminen, niin se johtuu siitä, että mulle kävi pieni tapaturma. Ja mulla on sormi paketissa, niin mä en pysty hiirtä periaatteessa oikein käyttämään, vaan vaan klikkailemaan sillä, että mä en pysty kameraa kääntämään, niin pahoittelut tästä, että joudutte kattoo vähän täältä takakulmasta tätä mun pelaamista. Mut siis, joo, mulla katos tosiaan SSOssa täysin motivaatio. Ja en tiedä mistä se johtui, mutta mua alkoi kiinnostamaan tosi paljon sitten niin kuin kaikki muut pelit. Ja tälleen. Ja mä majailen myös tällä hetkellä klubissa, aikuisklubissa nimeltä Forest Werewolves. Olin siellä yhden kerran ennen tätä mun taukoa, mutta sit palasin takas tänne tän porukan pariin. Mutta se mitä mä niin kun, tarkoitus olisi tässä puhua olisi vähän silleen, että mitä ideoita mulla on mun kanavan suhteen. Siis mä haluaisin alkaa tekee tänne videoita pelaamisesta, että tässä tulisi niinku semmonen gaming YouTube channel, semmonen YouTube-kanava, missä pelattais eri pelejä. Ja koska mä oon aika kova pelaamaan, niin mä ajattelin, että miksei, että mä voisin alkaa tekee jotain gaming play-videoita, semmosia, missä pelataan jotain tiettyä peliä semmoisena sarjoina. Se on tietenkin tosi työlästä. Mutta tämmöisen suunnitteilla mulla olisi tässä tehdä. Ja totta kai mullahan ei oo hirveästi mitään uusia pelejä, mut siis ihan vaan silleen tehdä pelivideoita. Nähtävästi mun puhetaitokin on lähtenyt tässä samalla. Mä en oo ikinä ollut mitenkään taitava puhumaan itsekseni tässä. Että joo. Gaming-videoita tulisi enemmän, että SSO ei olisi pelkästään se The One-peli, vaan mä alkaisin tekemään kaikkea muuta. Suunnitteilla olisi, että mä alkaisin tekemään tänne niin kuin RDOsta, eli Red Dead Onlineista videoita. Ja suunnitteilla ois kans tehdä videoita siitä pelistä. Mut varsinaisesta Red Dead Redemption siitä storista, niin en tiedä, koska mä vannoin itselleni, että minä en koskaan enää pelaa sitä peliä läpi. Mä sen noloa myöntää, mutta mä olen pelannut sitä peliä kauan. Ja mä pelasin sen vasta vähän aikaa läpi. Okei, siitä on yli
puoli vuotta, mitä mä uskallan valehella. Varmaan yli puoli vuotta, kun pelasin läpi sen ja vannoin, etten koskaan enää pelaa sitä läpi. En spoilaa mitään, mutta vannoin, että en enää pelaa sitä peliä kyllä läpi. Sain eliikäiset traumat siitä pelistä. Mut siis joo. Ja se mikä mulla olisi haaveena olisi myös aloittaa siis striimaaminen ja varsinkin niin kuin livejen pitämisen. Onpas suomen kieli tänään vaikeaa. Mut siis livejen tai striimien pitämisen. Koska mulla on tosi hyvä kone siihen hommaan. Tosi mulla ei oo mitään hirveän hyvää mikrofonia tai mitään tällaista siihen. Ja että jos tää kuulokkeiden mikrofoni on hyvä, niin sittenhän tää toimii tosi hyvin siihen hommaan. Mut siis muuten, että jos vaikka innostus oikeesti lähteä tekemään jotain pelivideoita, niin sitten vois hankkia ihan oikeat välineet siihen hommaan. Mutta joo, siis pelivideoita tänne kanavalle tekemään. Et niinku, ihan minkälaisista peleistä oikeastaan vaan. Ja toki sit mun kanavalla voi myös vierailla vähän jotain vieraita myös. Aikamoisia suunnitteita ollaan tässä puhuttu muutaman klubilaisen kanssa, että mitä voitais alkaa tekemään. Sitten, joo. Semmonen hieno upgrade mun kanavalle sitten. Katsotaan, että kauan mun jaksaa motivaatio pysyä yllä, mutta ainakin tällä hetkellä on motivaatio aika korkealla, koska tällä hetkellä mä en keksi mitään muutakaan tekemistä, mitä mä voisin tehdä. Joo. Ja myöskin se, että mun kanavan nimi tulee vaihtumaan, että tää nyt on tehty vaan mun niin SO-hahmon nimen mukaisesti tää kanava, niin kanavan nimi tulee muuttumaan varmasti sen mukaan, että mitä mä teen täällä. Sekin on vielä harkinnassa, minkälaisen nimen mä tälle kanavalle keksin. Ja moni myös ehkä, en tiedä, on seurannut mun RRP-tiliä Arein Morgan Instagramin puolella. Mulla on tämmönen vähän surullisempi uutinen, en tiedä on kuinka surullinen se nyt on, mutta mä olen lopettanut RRP-hommat. Se ei enää tuntunut semmoiselta omalta jutulta, mitä mä jaksaisin enää tehdä. Myöskin tää pelaaminen nähtävästi ei oo enää mun juttu. Mut siis mä en enää vaan jaksanut lähteä editoimaan kuvia. Ja sit jotenkin pelkillä SSO-kuvilla niinku tekeminen sitä RRP-juttua ei tuntunut semmoiset omalta, koska mä olin kuitenkin editoinut ja tehnyt kaikki kuvat itse. Niin jotenkin sit se tuntuu jotenkin niin väärältä omassa pääkopassa lähteä tekemään SSO-kuvilla RRPtä. Niin sit tämmösen suunnitelman sit tein, että poistin mun RRP-tilin, että sitä ei enää löydy. Ja sit mä oon miettinyt myös, että pidänkö mä nää vanhat videot täällä vai en. Voi olla, että piilotan ne kaikki videot täältä, mutta en oo ihan vielä niin pitkälle päässyt aattelemaan sitä hommaa, että mitä mä näille vanhoille videoille teen. Koska itse kun mä katsoin niitä läpi, niin mä tunnen niin myötähäpeetä, kun mä katson niitä videoita. Koska musta tuntuu, että mä oon tosi ylimielisen kuulonen niissä videoissa itse. Se voi olla vaan tietty mun päässä, mutta itse musta tuntuu, että mä en itse tykkää niistä ja mä kuulostan jotenkin liian ylimieliseltä niissä videoissa. Ja mähän tässä täytin myös vuosia, lisää tuli ikämittariin. Eli mä täytin tossa helmikuun alkupuolella 26 vuotta. Ja mä kärsin ihan sairaasta ikäkriisistä. Siis se on ihan sairaasta, miten paha ikäkriisi mulla on. Että ei oo kauaa niin hilppahan 30, joka ei osaa käyttäytyä ikäisensä mukaisesti. Mutta eikö se ole aina hyvä, että on vähän lapsi mieleltään?
Mutta joo, taas poikkesin asiasta, koska mähän en siis ole mitenkään miettinyt, mitä mä teen tässä videossa. Vähän kouluttelen ja kauaa ei kyllä pysty pelaamaan tätä peliä tämän mun sormen takia. Mutta siis jonkun verran tätä videon tehty. Mut sit luojan kiitos mä pystyn pelaamaan joitain pelejä. Siis mun pleikkaohjaimella mä pystyn myös SSOta pelaamaan, mutta se on ihan hirveän hankalaa. Jotenkin ei toimi kontrolli, kun on tottunut aina pelaamaan tätä peliä siis hiirellä ja näppäimistöllä. Mutta joo. Ja yksi some, missä mä oon myös aktiivinen ollut, on siis TikTok. Mulla on erillinen TikTokki niin kun editeillä ja tällaista, niin TikTokissa mä oon aika aktiivinen myös. Niin mä haluaisin olla yhtä aktiivinen tänne YouTuben puolellekin. Sitten, tai yrittää olla. Et se olisi ihan jees. Tässä näin. Ja meikähän majailee nykyään Roseclouds-serverillä. Ja täällä on meikäläisen kotipaikka. En tiedä missä toikin nyt tuli, mutta siis... Joo. Mulla ei ollut oikeastaan mitään järkevää asiaa muuten. En tiedä tuliko edes pitää kaikki järkevät sanottua. Kattokaa kun hyvä mä oon pelaa. Vuoden pelaaja. Ei oikeesti. Mut siis tosiaan kanava lähtee ihan kokonaan remonttiin. Vanhat videot voi olla, että ne lähtee pois. Että vaihtuu koko tää kanava tässä. Kunhan saan vaan aikaiseksi tehdä sen. Ja tästä videosta tulee varmasti editoimaton, että mä isken tän vaan tämmösenä raakana tonne YouTubeen silleen. Yeah. Ja joo, mä teen tän rasen tässä loppuun, niin joo, palataan asiaan. Kyllä mä niinku ajattelin, että kyllä tänne kanavalle varmasti tulee niinku SSOstakin kaikenlaisia videoita, aina mä keksin jonkun hyvän aiheen. Mun pitäisi ensin vaan myös löytää hyvä editointiohjelma. Kuvausohjelma mulla on jo koneen puolesta ihan ok, että tulee ihan hyvää videoa näistä. Toivottavasti ainakin. Pelaamisesta ei niinkään, mut siis editointiohjelmaa mun täytyisi lähteä etsiä vielä tässä. Ainakin toistaiseksi yrittäisin löytää jotain ilmaisen, koska en tiedä kauan mä jaksan tätä tehdä niin ettei sit turhaan maksa sitten mistään kalliista editointiohjelmasta. Sitten. Tää video voisi olla pikkuhiljaa tässä. Ja joo, toivottavasti viihdytte mun kanavan parissa. Tää oli tämmönen lyhyt ja hyvin nopea, ei järkeä oleva video, missä kerron vaan mun olemassaolosta. Ja tälleen, mutta kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!